Kuinka tehokas on korvaan laitettava lamppu? Näkyykö valoa sieltä? 12 minuutin jälkeen mun olo oli keventynyt. Valkee on 5 vuotta sitten Oulussa perustettu yritys, joka myy korvavalolaitetta. Laitetta markkinoidaan tieteen avulla. Valkee väittää, että on tieteellisesti todistettu, että korvavalo poistaa kaamosmasennuksen. Sitten tuo PR, mikä saatiin, niin me saatiin enemmän oikeastaan kuin uskallettiin toivoa tai hakea. Ainakin 50 TV-ohjelmaa ja 30-50 radio-ohjelmaa ja noin 600-700 lehtijuttua, kun otetaan kaikki paikallislehdet huomioon. Ja siihen kaikkeen me käytettiin puolet siitä rahasta, mikä meni 3 ISM-mainokseen. Valkee on saanut suunnattomasti julkisuutta, presidentin palkinnon ja veronmaksajilta rahoitusta. No, miten tämmöisellä tuotteella pitäisi mennä markkinoille? Ensimmäiset konsulttikommentit meille aikoinaan oli, että lähtekää hankkimaan sitä Kela-korvattavuutta ja koittakaa lääkäreiden kautta myyä. Niin tuntuu, että ja pitäisikö se nyt 5 vuotta hankkia sellaisia lääkäreitä, jotka määrää tätä potilaille. Siis kauhean niin kaavamainen ja vanha-aikainen oli niin se näkemys, mitä ensimmäisenä kysymällä sai selville. Meillä oli niin se ajatus, että me eksposoidaan itsemme äärimmäisen rehellisesti ja otetaan tahalleen vastaan kritiikkiä ja se voi olla suorastaan paras keino saada huomiota ja niin ja sinne sitten kävi. Eli toisen Innosuomi-kunniamaininnan vieneen laitteen teho onkin sitten korvissa tai ehkä korvien välissä. Se on pistänyt kyllä silmään, että asiasta on paljon puhuttu tiedotusvälineissä, usein kritiikittömästikin, että se näkyy ehkä näissä otsikoissa, että niistä on tehty hyvin vetäviä ja mukaansa tempaavia monistakin näistä sähköisten viestimien tai lehtikirjoitusten otsikoista. Se on hyvin tarkkaan tullut sieltä yrityksen säätelemänä se tieto ja se on usein kritiikittömästi sitten mennyt lähes sellaisenaan lehtikirjoituksiin asti. Valkee väittää, että on tieteellisesti todistettu, että korvavalo poistaa masennuksen. Käymme tutkimukset läpi ja näytämme, miten tutkimukset on tehty. Ensimmäinen tutkimus on 13 ihmisen tutkimus. Toinen 60 ihmisen tutkimus on keskeytetty. Kolmas on 89 ihmisen tutkimus. Ja 4. tuoreen julkistettu tutkimus on tehty Kärppien SM-liigajoukkueelle. Valkee osti viime syksynä 10 000 eurolla tutkimuksen, jossa testattiin ensimmäistä kertaa korvavaloa terveillä urheilijoilla. 11 pelaajaa, puolet joukkueesta, sai korvavalot. 11 pelaajaa sai korvavalot ilman valoa. Ryhmä ilman valoa oli lumeryhmä. Kaikki saivat tehtäväksi pitää laitetta korvissaan kotona aamuisin 12 minuuttia. Se oli 3 viikkoa ja se oli marraskuussa ja se oli 21 päivää se hoitaja. Silloin oli erittäin kova ottelutahti, että siinä oli 10 ottelua 20 päivän aikana. Eli käytännössä joka toinen päivä ottelu että se oli niin kuin fyysisesti erittäin raskas hetki siinä tutkimusaikana. Ihan tarkoituksellisesti valittiin tämmöinen aika, milloin kaverit on todella kuormittuneet. Puolet joukkueista istui siis kotona aamiaispöydässä valot korvissaan. Lumeryhmän pelaajat pitivät korvissaan korvavaloja, joissa ei ollut valoa. Millä tavalla pystyy valvomaan, että nämä henkilöt pitävät näitä laitteita korvissaan? Joo, heillähän oli päiväkirja, johon ne kirjasi tavallaan tuntemuksia ja sitten myös nukutun yön ajan. Eli tavallaan joka päiväkirja, moneltako se valo oli otettu ja tämä placebo oli otettu ja minkälainen oli yöuni ja jos jotain muita huomioita, niin he kirjoittivat myös siihen, että kaikilla oli päiväkirjat.
Miten tämmöinen placebo voidaan järjestää? Oliko se niin kuin laite ilman valoja vai? Se on laite ilman valoja, kyllä. Eikö sitä pysty jotenkin huomaamaan, että milloin sulla on, niin kuin, eikö se lamput kuumenee jotenkin korvassa tai jotain muuta? No, periaatteessa tämä on mahdollista, että se on erittäin vaikea järjestää placeboja. Tämä on yksi tavallaan ihan tyypillinen myös esimerkiksi näissä normaalikirkasvalotutkimuksissa, että hyvin vaikea niin kuin tehdä koeasetelmia, että katsot kirkasta valoa tai sitten katsot mustaa, että se on niin kuin hankala, se on selvä asia. Kärppien tutkimuksessa yksi pelaajista joutui lopettamaan jo 3 päivän jälkeen unihäiriöiden takia. Hän kuului lumen ryhmään. Hänellä ei siis ollut valoa korvissa. Tästä tutkimuksesta Valkee kertoi julkisuuteen, että korvavalon ansiosta huippu-urheilijoiden reaktioajat paranivat merkittävästi. Konkreettisesti se tutkittava istuu tietokoneen ääressä ja käsi on napilla ja sitten tulee erilaisia ärsykkeitä, valoa ja ääntä ja siihen pitää pystyä reagoimaan tai reagoidaan mahdollisimman nopeasti siirtämällä kättä paikasta A paikkaan B. Se on reaktioaikatesti. Tulos oli, että 3 viikkoa korvavaloa saaneiden kädet siirtyivät paikasta A paikkaan B 25% nopeammin. Lumehoitoa saaneiden reaktioaika parani 10%, mutta kukaan ei tiedä, miten 10 ottelua 20 päivässä vaikutti. Verven tutkimusjohtajan mielestä tämä on paras Valkeen teettämistä tutkimuksista. Vuosi sitten Valkee sai tasavallan presidentin Inno Suomi kunniamaininnan. Laitetta on tutkittu vuodesta 2008 lähtien yhteistyössä Oulun yliopiston ja Oulun Diakonissalaitoksen kanssa. Ensimmäisessä hoitotutkimuksessa 90 vakavasti kaamosmasentuneesta koki oireidensa poistuvan kokonaan 4 viikossa. Tämä on Valkeen pilottitutkimus, ensimmäinen hoitotutkimus. Tekijöinä Valkeen perustajat Nissilä ja Aunio sekä 2 Oulun yliopiston professoria ja Oulun Diakonissalaitoksen säätiön johtava ylilääkäri. Philip Robert Schultz on itse kärsinyt masennuksesta. Hän on hyvin perehtynyt masennuksen hoitomuotoihin. Schultz on järkyttynyt siitä, miten Valkeen tutkimusväitteet ovat menneet läpi julkisuudessa, ja tavasta, jolla Valkee on käyttänyt Oulun yliopiston professoreiden arvovaltaa hyväksi. Those professors were in the center of the scam. Nobody had been even thinking of putting something into the ear which should work against depression or this winter depression. The role of those professors was to convince the audience that this is something scientific. Without them, there wouldn't have been any media appearance. Näin Valkeen ensimmäinen tutkimus tehtiin. 13 toistuvasta syvästä masennuksesta kärsivää lähti mukaan. 4 viikon ajan he kävivät joka arkipäivä vastaanotolla saamassa 12 minuuttia korvavaloa. Kerran viikossa kävivät psykiatrin vastaanotolla. 4 viikon jälkeen masennusta ei enää ollut. Jos olisin ollut mukana tässä tutkimuksessa ja ollut vakavasti masentunut, niin millainen vaikutus jo sillä, että käyn säännöllisesti lääkärillä, saan huomiota, olen mukana tällaisessa, niin mikä sen vaikutus jo on minuun? Kyllä, se auttaa varmasti sen lumevaikutuksen ja sen supportion, sen tuen ja sen, että tosiaan otetaan huomioon ja seurataan vointia. Sillä on selkeitä vaikutuksia, että se lievittää myös oloa ilman muuta. Ja nyt ongelma näissä avoimissa tutkimuksissa on se, että me ei tiedetä, että perustuuko se hoidon vaikutus pelkästään tähän huomioon, seurantaan ja tähän lumevaikutukseen. Valkee väittää markkinoinnissaan, että tämä tutkimus on todiste siitä, että korvavalo poistaa masennuksen. Oulun yliopiston professori Markku Timonen on yksi päävastuullisista korvavalotutkimuksessa.
Valkee on maksanut hänelle antamalla firman osakkeita. Mun mielestä on ollut hirmu tärkeää akateemisesta mielenkiinnosta niin kuin lähteä sitä tutkimaan. Ja siinä mielessä sitten, jos mietitään taas sitten sitä, että minkälaiset nämä niin kuin käytännössä on nämä taloudelliset asiat tämmöisessä alkuvaiheen firmassa, niin ne on kuitenkin semmoisia, joilla ei ole minun toimeentulon kannalta merkitystä, minkä takia mä en sitten ole kokenut, että ne vaikuttaisi mitenkään siihen tulokseen, mikä mun akateemisen mielenkiinnon kannalta olisi sitten tulossa siitä tutkimuksesta. Jos omistan firmaa ja teen tutkimusta, niin kyllä mä koen, että se vaikuttaisi siihen, miten mä valitsen kriteeri, miten mä järjestän sen tutkimuksen niin, että mä saavuttaisin sellaisia tuloksia, että se edistäisi sen firman bisnestä. Tietäen, että kuinka lujassa tieteelliset paradigmat on tieteellisessä tämmöisessä yhteisössä, niin kyllähän mä niin kuin tiedän sitten sen, että jos ajatellaan, että siitä tulisi oikeasti niin kuin semmoisia tuloksia, mitä nyt pilottivaiheessa sitten tuli, niin enhän mä uskaltaisi tehdä sitä sillä lailla, että se ei olisi niin kuin oikeasti totta mulle, koska en mä pysty niin kuin elämään semmoisen kanssa. Kun tietää sitten, että minkä tavallaan vastarinnan se on saamassa, jos sitten tavallaan alkaa näyttämään tämmöistä. Niin kyllähän se täytyy olla itselle oikeasti totta, että sitä voi tehdä, että pystyy sen kanssa olemaan. Oulun Diakonissalaitoksen säätiön johtava ylilääkäri Timo Takala on myös Valkeen osakkeen omistaja. Hän istui Valkeen hallituksessa vielä vuosi sitten. Miten käsität itse tämän tilanteen, että olet omistajana firmassa, joka kaupallistaa korvavaloa ja sitten tutkijana mukana todistamassa, että se vaikuttaa? No, tämä on tärkeä kysymys. On sinänsä suhteellisen yleistä, että muun muassa yhtiöt itse tekevät tutkimusta omien tuotteidensa tehosta ja vaikutuksesta. Ja usein siinä on myös omistajuutta mukana. Miten se vaikuttaa tutkimusten tuloksiin, että omistat firmaa? Ei se varmasti tuloksiin vaikuta, mutta totta kai siinä tulee sidonnaisuus. Ja muun muassa nämä sidonnaisuudet ilmoitetaan sitten näissä artikkeleissa, niin kuin tässäkin tapauksessa, tämä omistajuus. Ja totta kai tutkijan pitää tarkasti katsoa sitä niin kuin tutkimuksen kannalta. Tämä kokeen suorittaminenhan tapahtui taas ihan muiden ihmisten toimesta, ja siihen sillä ei ole mitään vaikutusta. Samoin tulosten analysointi ja laskenta, en ole osallistunut siihen itse. Sitten tähän lopulliseen käsikirjoituksen tekoon jonkin verran enemmän osallistuin, ja tulkintaan kyllä myöskin. Totta kai sillä voi olla oma vaikutuksensa, se pitää huomioida, ja niin tutkijan kuin lukijankin. Yksi Valkeen tarinan heikoista lenkeistä on, että yhtäkään korvavalotutkimusta ei ole hyväksytty mihinkään arvostettuun kansainväliseen vertaisarvioituun tiedejulkaisuun. Nyt Valkee ylpeilee sillä, että tämän kaksikon vastuulla oleva tutkimus on päässyt kansainväliseen julkaisuun. Julkaisulla on erittäin kyseenalainen maine.